Paikantimen lisääminen sun pyörään lisää oleellisesti sitä todennäköisyyttä, että se löydetään, jos se pyörä varsetaan tai katoaa. Tutkitaan tänään tämmöistä amerikkalaista Pebblebee-tagia, joka on vastaava kuin Applen AirTag, mutta toimii Androidissa ja myös siinä iPhoneissa. Niin morjesta. Me on aikaisemminkin puhuttu pyörän paikantamisesta ja paikantimien lisäämisestä pyörään sen varastetun pyörän sitten jäljittämiseksi. Ja ne, mitä me silloin testattiin, oli tämmöisiä GPS:ään perustuvia. Eli niissä oli GPS-siruja, lähetin ja niin myöten akun kulutus ja niiden laitteiden koko oli oikeastaan se kompastuskivi. No nyt kun on siirrytty tämmöiseen niin kuin tagi-aikaan, näissähän ei ole mitään GPS-paikannusta, vaan nämä toimii Bluetoothilla ja idea on se, että jos tarpeeksi lähellä on jokin laite, joka tämän huomaa, niin se tieto välittyy sitten sen tagin omistajalle. Applen AirTag-systeemi, joka toimii siis vain iPhoneissa, on varmaan käytetty ja kuuluisin näistä. Ja tuossa kesällä, kun haastattelin Ilkka Pulkkista, joka siis on tämän oululaisen Bikes Patrollenin perustaja, joka jäljittää varastettuja pyöriä, ja mä kysyin häneltä, että mikä on sun neuvos pyöräilijälle, niin se oli se, että siruttakaa pyöränne takaisin, lisäkää niihin AirTagit tai vastaavat, että yksikään pyörä, jossa tällainen on ollut, ei ole jäänyt löytämättä, niin se oli kyllä aika vahva statementti. Vielä semmoinen pointti, ennen kuin mennään katsomaan näitä tuotteita, niin jos sulla on sähköpyörä, niin kannattaa harkita sellaista tuotetta, joka saa pääsiäisesti sen sähkönsä sieltä pyörän akulta. Se on tietysti varmistusakku sitä varten, että jos akku on irti, mutta kuitenkin niin sitä paikaninta ei tarvitse silloin koskaan ladata, ja ne yleensä perustuu tosiaan ihan GPS:ään. Sitten tähän löytyy videokin, ja sitten taas noissa uusissa maastopyörissä, niin kuin mun tuossa vuosilaisessa, niin siinähän on sitten jo paikannus itsessään. Tilasin kahta sorttia, Tag ja Clip. Tästä on vielä kolmas sellainen luottokortin kokoinen Pebblebee Card. Toimintaperiaate näissä on samanlainen, mutta on näissä erojakin. Katsotaan ensin tätä tagia, joka mun mielestä on niin kuin potentiaalisempi tähän pyörähommaan. Eli tässä on se itse paikannin. Kooltaan 26 × 40 milliä ja 4,5 milliä paksu. Eli pinta-alaltaan niin kuin Applen AirTagin luokkaa, mutta eri mallinen ja paljon ohuempi, eli voi olla jossain tapauksessa helpommin piilottaa. Sitten siinä on tämmöinen kumisuojus sille, tarra, jolla se voi kiinnittää johonkin, jos tätä remmikiinnikettä ei käytä, ja latauskaapeli. Eli tässä paikantimen kyljessä on pari tämmöistä metallinastaa, johon tämä magneettisesti kiinnittyy tämä latauspiiha, jossa on USB-C-liitäntä toisessa päässä. Joo, saatu vesitiiviksi tällä konstin, mutta tietysti sulla sitten pitää olla tämä tallessa tämä latauspiuha, kun sitä tarvitaan. Tämä akku kestää siis 8 kuukautta, että siinä mielessä se piuha voi hyvinkin sille välihukkua. Aika hyvä akun kesto. Suojaustaso on IPX6, eli kaikki roskeet ja muut liat kyllä kestää, mutta veden alla oloa ei, eli uimavehkeisiin tätä ei kannata pistää. Mutta tämän käyttöönotto on varsin yksinkertaista, eli skannataan tuo QR-koodi, joka tästä lapusta takaisin tuosta tarrasta, mikä oli tuon vehkeen kyljessä. Se on itse asiassa sama vielä tänne Pebblebeen sivulle. Kysytään takuurekisteröintiä ensin ja käytetään päivittäin tuo Find My Device-appi, jos on tarvetta. Sitten mennään vaan tänne Googlen Find My Device-sovellukseen. Tuplaklikataan, tässä on siis painike tässä keskellä tätä. Tuplaklikataan sitä. Tänne ilmestyy ilmoitus, että Pebblebee Tag on näkyvillä. Painetaan yhdistä, jonka jälkeen se lähtee hakemaan yhteyttä ja se on oikeastaan sitten siinä. Se lisää sen tänne. Lisätään paikannan laitteeseen. Ja se on nyt siellä. Ja nyt se myös paikantaa, että se on minun lähelläni. Aika hyvin. Eli tässä on myös äänimerkki. Jos haluaa tietää, että se on tässä jossain, niin tuommoista suht voimakasta kilinää pitää. Täältä voi sitten halutessaan antaa tälle nimen, jos näitä on vaikka monta, että mitä tämä näistä on, ja sen voi kategorisoida esimerkiksi polkupyöräksi, jonka jälkeen se sitten on ikään kuin löydettävissä. Ja jos seuraavaksi katsotaan
Sitten tämä Pebblebee-klippi, että mitä eroa täällä on, niin jonkin verran. Ensinnäkin tuo on vähän erimallinen, eli tämä on tämmöinen pyöreä, niin kuin AirTag, mutta tässä on sitten tämmöinen avaimen perään liitettävä idea. Ja sitten tässä on suoraan itsessään USB-C-liitin ja mukana tulee USB-C-kaapeli. Koko tällä on 38 x 45 milliä ja 8 milliä paksu, eli jonkin verran isompi kuin toi äskeinen tagi, mutta akukin kestää sitten jo vuoden, kun tuossa äskeisessä oli se 8 kuukautta. Ja tosiaan suora USB-lataus ja äänimerkin lisäksi valot, eli tämä myös välkkyy sitten kun tätä halutaan etsiä. Käyttöönotto sinänsä on yhtä suoraviivainen, eli samojen vaiheiden jälkeen, kun tuplaklikataan tätä, se rupesi piipittää ja vilkkuun, ja tänne ilmestyy, että Pebblebee Clip haluaa yhdistää. Yhdistetään. Hyväksy ja jatka. Lisätään paikannan laitteeseen. Se ilmestyy sinne. Ja samat jutut voidaan, tämä tosiaan paitsi pitää ääntä, myös välkkyy. Ja voidaan muuttaa nimeä ja pistetään sille nyt vaikka kategoriaksi avaimet. Tähän siis perustuu, niin kuin se AirTagikin, niin Bluetooth-tekniikkaa. Eli jos sä oot luokkaa 150 metriä tai lähempänä sitä kohdetta, niin sä voit niin kuin omalla laitteella löytää sen kohteen. Jos sä oot kauempana, niin sä oot ikään kuin vertaisverkon varassa. Eli se, että joku semmoisella laitteella omaava, joka pystyy sen niin kuin löytämään, niin tulee tarpeeksi lähelle ja välittää sen tiedon sitten sulle automaattisesti salattuna. Sä et tiedä sen henkilöllisyyttä eikä sijaintia, kuka sen tiedon välittää. Se vaan tulee sen verkon kautta se tieto. Mutta Androidissa sanotaan, että siinä on tämmöinen ongelma, kun täällä on paikannuksessa paikannan laite, täällä kohdassa löydä laitteita, joilla ei ole verkkoyhteyttä, niin oletuksena on verkoston avulla vilkkailla alueella. Eli kun ollaan taajamassa, niin tämä ilmeisesti toimii ihan ok. Mutta parempi olisi tämä, jonka joutuu käsin vaihtamaan, että verkoston avulla kaikilla alueilla. Koska silloin tämä tieto välittyy silloinkin, kun yksikin laite kulkee sen läheltä. Tuossa edellisessä asetuksessa se vaatii useamman tietolähteen, mutta tässä kaikilla alueilla riittää, että yksikin kännykkä, esimerkiksi sen pyörävarkaan oma kännykkä, on lähellä sitä sun pyörääsi. Niin tämä on niin kuin varmempi. Ja koska se ei ole se oletus, niin tavallaan sanotaan, että tämä ei löydä niin hyvin kuin iPhonen vastaava systeemi. No sitten varsinaisesta sijoittamisesta, niin en tiedä kannattaako niitä kaikki parhaita vinkkejä jakaa, mutta tuosta mitoista nyt aika hyvin pystyy päättämään, että mihinkä sen ylipäätään pystyy laittamaan kautta piilottaa. Voitaisiin tähän laittaa nyt ihan kokeeksi, niin tämän satulalaukun remmin alle. Vaikka nyt tämä ei välttämättä niin kuin varkaiden kannalta ihan paras paikka on, niin päästään testaamaan, miten tämä toimii. Siellähän se nyt on suht siististi. Ja laitetaan tämä toinen nyt vaikka tähän mun avainnippuun. Hinnaltaan nämä molemmat paikatimet on siinä 40 euron luokassa, mikä ei nyt ole ihan halpaa, mutta toisaalta jos sillä nyt pyörävarkauden sitten pystyy kumoamaan, niin ehkä se on sen väärti. Nämä toistaiseksi joutuu tilaan Amerikoista, eli sitä postimaksuakin siihen tulee 30 euroa per tilaus, eli kannattaa vaikka kaverin kanssa sitten kimpassa tilata, jos semmoiseen päätyy. Mutta lähdetään kokeilemaan näitä nyt ihan käytännössä. Jätettiin pyörät tuohon autoon tänne kauppakeskuksen parkkipaikan vähän syrjäisemmälle kulmalle, ettei ihan tuossa oven edessä olla, ja viedään nämä avaimet tuonne tavaroiden säilytyslokeroon ja seurataan sitten, miten me pystytään niitä paikantamaan. Kumpikin ympäristö on vähän tuommoinen sikäli haasteellisempi, että se signaali varmaan vaimenee vähän siinä matkalla. Eli lähdetään vähäksi aikaa asioilla ja
Katsotaan löytääkö sitä kukaan muu kuin tämä mun oma puhelimeni. No niin, nyt mä oon sekailtu täällä tommonen 3 varttia. Katsotaan mitä Edgen laite sanoo. Otetaan ensin tää klippi eli se avaimenperä, joka on tuo kaapissa. Havaittu viimeksi 12.25 eli 4 minuuttia sitten, eli mä oon itse tällä toisessa päässä kauppakeskusta, niin näyttäisi toimivan. Eli ihan hyvin siitä on joku mennyt ohitteen ja tämä on ilmiantanut minulle sijaintinsa. Entäs sitten tää pyörä siellä autossa? No se on viimeksi havaittu lähelläni, eli minun omalla puhelimellani 11.28 ja kukaan ei ole sen jälkeen siitä mennyt ilmeisesti niin läheltä, että se olisi sitten sen siitä napannut. Jahan nyt oli vielä uusi bongaus havaittu äsken, tämä mun avaimenperä. Eli laite kyllä toimii, tuon avainnipun tapauksessa tietysti jo sekin, että koska se on viimeksi nähty minun lähelläni tai minun puhelimeni lähellä, niin sekin usein jo varmaan auttaa, mutta taas niin kuin varastetun pyörän tapauksessa se ei paljon lohduta. Katsotaan vielä osaako se opastaa mut tonne avainnipun lähelle. Nyt se sanoo jo, että nähty lähellä se, eli se nyt niin kun ilmeisesti jotain mun oman puhelimeni kautta saa yhteyden kun lähestyy. Eli lähestyessähän tätä voi sitten vielä ääni- ja valomerkkiäkin antaa. Kokeillaan. No joo, kyllähän se näkyy ja kuuluu, mutta kovempikin saisi olla. Eli vilkkaalla tienoilla kyllä hyvin pelaa, ei sitä voi sanoa. Toista on sitten tuo muutaman 100 metrin päässä oleva auto, jossa se pyörä luuraa, niin sitähän tämä ei nyt ole edelleenkään havainnut. Eli kyllä se vaan vaatisi sitä, että ihmisillä olisi se asetus siinä päällä, että se yksikin havainto sitten riittäisi. Katsotaan mitä se tekee kun lähestytään. No niin, nyt se huomaa, että lähellä se juuri nyt. Ja rupesi näyttää vielä tarkempaa koordinaattia, eli kokeillaan sitten vielä kuuluuko se tuon äänimerkki edes tänne ulkopuolelle. No ehkä just kun tietää mitä osaa kuunnella, mutta ei sen perusteella kyllä auton sisältästä löydä. Toki nythän sen tosta jo näkeekin ikkunasta. Mutta että kyllähän laite niin kuin pelaa ihan kun vaan se vertaisverkosto on tarpeeksi tiheä, että niitä havaintoja tulee. Mitä itse tykkäät? Olisiko tästä paikantimeksi? Kirjoitella tuohon videon kommentteihin samoin, jos tulee jotain kyttävää. Nähdään taas. Moi moi! Niin ja tältä Peppelpiltähän löytyy muuten oma kännykkäappikin. Vaihtoehtoinen käyttöliittymä tavallaan tämän käyttiksen omalle, jossa on sitten vähän lisää ominaisuuksiakin vielä.